Se on morjesta. No niin, nyt tähän RC-autoon saatiin sit uusi koppa. Tää on joku Askarin koppa ja... No ei sitä varmaan näy, mutta GT12 hyväksytty kori. Kori on kyseessä. Mitä mieltä muuten olette tosta tarras? Mä teetin noita muutaman kappaleen. Se on ihan siisti tähän. Tähän RC-autoon sopii hyvin ja tästä jäi muutenkin kaikki tarrat pois. Tää on pelkistetty kuparin väri. Kuparivärinen koppa ja sitten on neonoranssi. Takas spoileri. No joo, ei sit kopasten enempää. Mut tosiaan kone sitten päätti hajota. Päätti hajota, eli Tamian Sporttuunet moottori. Ja on näköjään magneetit ottaa sen verran hyvin kiinni. Toikin lensi sinne, eli jos siitä jotain näkyy, niin tuo kollektori tuossa kohtaa, niin sen pitäisi olla kuparin värinen ja se on ihan musta. Eli toisin sanoen se palo. Siinä on sitten vaihtoehtona, että nuo hiilet, mitkä tuossa on, niin ei ole kunnolla saanut yhdistetty siihen, eli se olisi polttanut sen. Tai toinen vaihtoehto on, että liikaa virtaa kulki läpi ja se paloo, mutta samaa verta tuossa vakiokoneessakin menee koko ajan, eli en usko siihen, hiilissä on pakko olla vika. 15 kierrosta sillä päästiin. Mut juu, niin siitä moottorista sen enempää. Simone on nyt uusi laitettu tilaukseen ja tuommoinen uusi moottori pitäisi tulla. Testataan vielä, jos mahtaisi toimia. Nyt siellä on vakiokone paikalla taas siellä. Ja tota, ei siinä sen ihmeempiä. Huomenna olisi taas ajelua. Eli nyt kun mä kuvaan, niin on 14. päivä. En tiedä, koska mä saan tän tupeen ladattua. Mutta huomenna on 15. päivä taas tota ajot. Eli reenit. Meillä on joka sunnuntai 3-6, tai siinkin, tai ne yleensä on ne ajat, että voi vähän vaihdella riippuen salin muista käyttäjistä. Mut juu, ei siitä sen enempää. Katsellaan taas jossain vaiheessa lisää, ja seuraavaksi menkää katsomaan klippiä viime sunnuntain ajoista. Se on morjes.
Jaahas, jos olisi ajamasta jälleen sit käyty. Joo, nytten jonnekin matkan varrelle hävisi sitten jousi, joka löytyy tuolta. Eli joka kurviin kun menee, niin se niiaa nyt tälle oikealle sivustalle. Tai sitten kun kääntyy siis oikealle, niin se niiaa aika lailla. Mutta joo, koko ajan paranee kierrosluvut. Eli kierrosluvut, kierrosaika. Nyt tuli taas vähän parempi. Eli kyllä tuolla ihan vakiokoneella pääsee ihan mukavaa vauhtia. Ton kierrosajan perusteella niin suurin piirtein vähän päältä 30 menisi parhaimmillaan tämä, niin se on ihan hyvä vauhti mun mielestä. Niin tommonen jousi puuttuu toiselta puolelta. Eli tää semmonen löytyy ja tuolta ei. Mutta joo, koppakin on nyt sitten vähän ajetun näköinen jo, eli maali irtonut tosta ja vähän halki, mutta se on semmoista, kun tätä harrastaa, niin aina sattuu ja tapahtuu. Mutta juu, ei kai siinä. Mä laitan tähän loppuun vähän noita eri päivien tai 4 eri sunnuntain aikaa. Sieltä ensimmäisestä, kun mulla oli toi ajanottojärjestelmä kiinni ja nytten tähän uusimpaan, niin siinä näkyy vähän, että on tosiaan parantunut ainakin omasta mielestään jo. Ja pitäisi kierrosajoissakin se näkyä kyllä. Mutta juu, ei kai siinä tällä kertaa muuta. Palataan taas seuraavien videoiden parissa ja sitten tästä sinne kierrosaikoihin.